tervehdystä. Tuossa taanoin kirjoittelin blogin aiheesta, jossa käsiteltiin läpi ja kitaristille ilman kitaraa. Eli onko tämä edes mahdollista? Onhan se mahdollista ja tuota, ihmiset lokaston blogin sitten oli paljon hyvää palautetta. Ihmisissä tuli superkitaristeja ja tuli ajatus, että hei voitaisiin jatkaa tätä ajatusta, että onko olemassa muita treenejä kitaristille, joita voi harjoitella esimerkiksi bussissa istuessaan, kokouksessa, tylsässä sellaisessa. Voiko tosiaan niin kuin kehittää omaa soittotaitoa ilman sitä soitinta. Niin kyllähän näitä keinoja vaikka kuinka ja monta käydään tässä videossa läpi useampi sellainen, eiköhän käydä asiaan. Yksi tämmöinen aihe, aika tärkeä aihe, mitä voisi treenata ilman kitaraa, on korvakuulotreenaus. Ja usein nimenomaan sanotaankin, että hyvä korvakuulo tekee hyvästä kitaristista loistavan. Ja tota, itse asiassa korvakuulon treenaus voi olla hyvinkin vaativaa, mutta tota, se on tietyllä tapaa matalan kynnyksen puuhaa, koska se ei sinänsä vaadi mitään erityisiä laitteistoja tai muuta. Näin niin esimerkkin tilanteessa, mitä voisi käydä, niin tota, esimerkiksi tiedät, että kappale menee E-mollissa ja sun pitää nopeasti saada tietoon vaikka ne loput soinnut siinä biisissä. Eli jos sulla on hyvä korvakuulo, treenattu sellainen, niin sitten sä pystyt kuulemaan nimenomaan ihan treenin perusteella, että miten ne muut soinnut siellä on. Että se ei vaadi mitään absoluuttista sävelkorvaa myöskään. Eli tämä on todellakin ihan treenattava asia siinä missä mikä tahansa muukin asia. Ja tota, nykyään on teknologia mukavasti meidän apuna, eli on lukuisia erilaisia applikaatioita puhelimiin, joiden avulla voi treenata kurvakuuloa, tämmöisiä ear training -appeja. Et Sieltä esimerkiksi tulee sointu. Nämä helpoimman, helpomman tason tehtävät on sellaisia, että sinun täytyy tunnistaa, onko kyseessä duuri vai mollisointu. Kaikki ei sitäkään aluksi kuule, eli siitä lähtee sointujen tunnistamisen perusteet. Ja tota, niissä on myös, tota, korvakuulotreeniin kuuluu myös, että pystyt kuulemaan säveliä, melodioita, rytmejä, sointukiertoja, asteikkoja, jopa yksittäisiä nuotteja. Niin just näiden appien kautta näiden kaikkien treenaus on aika helppoa ja systemaattista, koska se tarjoaa sinulle sen pohjan sinne valmiiksi. Voit myös itseksesi täällä yrittää treenata, että kuuntelet vaikka paljon biisejä, jotka menee e-mollissa. Tiedät, että tämä menee e-mollissa ja yrität siitä mennä pikkupalasi sana eteenpäin, että sanotaan eka biisi. Eka sointu menee e-mollissa ja yrität analyyttisesti kuuntelemalla, voit vähän testaillakin, jälkikäteen sitten kitaralla meniksi oikein, että mikä on se seuraava sointu. Että se on tavallaan tärkeää myös varmistaa, että sit se meni todellakin oikein. Ja tota, kaikki tämä vahvistaa myös semmoista sisäistä musiikin kuulemista, tai aika usein korvakuulujutut perustuu siihen, että sä tavallaan kuulet sen jutun mielessä ja sä pystyt laskemaan esimerkiksi että tai niiden välisiä eroja ynnä muuta. No niin, toinen hyvä treeni, tota niin, kitaran treenauksen ilman kitaraan otellauden harjoittelu. Ja tämähän on ihan tota, mun mielestä melkein välttämätön keissi, joka jokaisen kitaristin tulee osata, se liittyy ihan siihen, että, että sä tunnet oman soittimen, tiedät mitä säveliä sieltä löytyy. Eli tavallaan idis olisi se, että sulla on niinku kitara, kitaran otelauta tästä vinkkelistä piirtyneenä mieleen. Ja tota, sä pystyt näkemään siellä, tuohon kun laitetaan vaikka sormi, niin heti tietää, että mikä sävel siinä on. Tässä tapauksessa tuossa on A. Esimerkiksi, jos tällä voi lähteä ö, treenaamaan, että tota, tähän tarvii totta kai aluksi jonkun semmoisen. Niin tavallaan esitiedon, että miten sä voit tietää, että tuossa on juuri se A. Nettihan on täynnä kaiken näköisiä otelauta karttoja, missä on lueteltu kaikki kitaran sävelet, niin esimerkiksi tollanen sulla voi olla mukana kuvana puhelimesta ihan paperilla ja samalla kun istut bussissa, niin tentaat sieltä, no niin missä se on kaikki aat, A-sävelet vaikka joka kielellä. Tässä menee pienemmissä palasissa, treenaat vaikka ohuimman E-kielen sävelet, aluksi ulkoa. Ja nimenomaan siihen ei tarvita kitaraa, kunhan sulla on jostain se, että sä voit tavallaan tarkistaa sen tiedon. Jos et ole todellakaan vielä lähelläkään tota tasoa, niin treenaa aluksi se, että mitkä on kitaran kielten nimet. Niin sehän on ihan ulkoa opettelua. Ja, no, ja sitten voit myös miettiä sitä sillä että esimerkiksi osaat A pentatonisen asteikon, niin soitat sitä mielessä. ja tota, voit testata, pystytkö se piirtää se vaikka paperille, sieltä mielikuvan Ah, pohjalta. Ja niin, että pystytkö siirtämään esimerkiksi sen A-pentatonisen esimerkiksi D-pentatoniseksi, eli alkamaan D-sävelestä, jolloin herää kysymys, missä on D-sävel paksuimmalla E-kielellä. nämä on hyvin mielikuvatreenejä ja ylipäätään otelaudan treenauksen. Sen ei ole pakko olla semmoista kylmää pänttää, mistä se voi just tulla näiden asteikkojen kautta, yksittäisten sävelten kautta tai vaikka melodioiden kautta. Ja multahan löytyy useampikin blogi, jossa käydään läpi kielten nimiä ja otelaudan säveliä ja otelaudan treenaamista, niin Käypä tsekkaamassa ne tuolta. Ja kolmas pointti olisi tällainen mielikuvatreenaus sointuja ja asteikkoja varten. Sanotaan, että sä vaikka treenat tämmöistä sointokertoa, tulee G-duuri, C-duuri ja D-duuri. Niin soittajana on äärimmäisen tärkeää, että sulla on tavallaan mielikuvassa semmoinen kuva, vaikkapa G-duuri soinnusta, että miltä se näyttää, miten sun sormet asettuu, että sä pystyt vaikka tyyliin soittaa sen ilmaan sen soinnun. Tai sä voit käsivarteen niin kuin ikään kuin soittaa, asetella ne oikeat sormet, siihen tietynlaiseen vaikka G-duurin muotoon. Ja sitten siitä, kun mennään C-duuriin, tätä voi vaivihkaa tehdä vaikka tylsessä kokouksessa, niin nyt tuleekin C-duuri, ne meni tämän tyyppiseen muotoon. d on tällainen, mä itse näen, että se on tämmöinen kolmiomainen muoto ja takas g -hen. Ja tavallaan ne että, että voit mielessäsi soittaa, että nyt mun keskisormi menee, paksu menee kielen kolmanteen nauhaa vaikka G-duurissa ja muut asettuu sen mukaisesti oikeille paikoilleen niin tavallaan sit, kun sulla tulee se soittohetki, niin siinä ei semmoista arpomista yhteen, että hm, miten tämä menikään, vaan nimenomaan se perustuu siihen, että, että, sä tiedät sen, sulla on semmoinen valmis kuva piirtynyt mieleen ja, ja lihasmuistiin myös, että miten g duurisointi muodostetaan. Aa, ja vielä sama asteikko jos vaikka treenaat, sanotaan a oli harmonista molli asteikko, niin sä voit mielessä soittaa sitä, eikä menee näin, noin, noin, sitten vaihtuu kieli ja käy läpi sitä sormitusta ajatellen kutakin sormea, niin kuin ote laudalla soittamassa sitä asteikkoa, niin vahvat mielikuvat tukee soittamista erittäin tehokkaasti. Yeah. Neljäs pointti olisi sitten tämmöinen niin aktiivinen musan kuuntelu. Tietynlaisella korvalla, eli esimerkiksi kuuntelee jotain, sanotaan Mark Knopflerin biisiä, kiskittyen nimenomaan vaan siihen, hänen kitaran soittoon, ja toki toki vielä aika tuolla ympäripyöräisesti sanottuna, niin voit miettiä vaikka, että miten se käsittelee rytmiä, että, että onko se niin kuin aina tosi niin sanotusti in the pocket, eli tiukassa taimissa vai onko se vähän vapaamassa rytmissä, että tavallaan voit kuunnella tuolla rytmiseltä kantilta. Ja toinen on sitten se, että esimerkiksi soloa kuunnellessa analysoi, että miten... Minkälaista vibraatoa se käyttää siellä. Ja sen, sen jälkeen, kun se pystyt tavallaan analysoiden kuuntelun perusteella toteamaan, että okei, siellä on tämmöinen hentoinen vibraato, niin sen jälkeen se vaikuttaa totta kai sun omaan soittoon, että se ei ole vain vibraatoa, vaan tiedos, että minkälaista se tulee olemaan. Ja mitä hallitumpaa soittoa sen paremmalta se yleensä kuulostaa. Voit kuunnella, miten nopeasti siellä mennään vaikka pendeihin, kohdessäveleen ja ylipäätään, minkälainen on plekuatakki tai jos ei ole plekua lainkaan, niin minkälainen se atakki on. JNE. Ja mullahan on tota Rockwella kanssa tämmöinen uh, melodian fraseerauskurssi, jos käydään aika tarkkaan läpi näitä juttuja, että just nimenomaan käydään läpi, mikä tekee Knoflerin soitosta niin erityislaatusta ja mikä saa sen kuulostamaan niin kuin häneltä itseltään. Nimenomaan, että sit, kun sä pystyt analysoida ja tiedät, että okei, siellä haetaan tämän tyyppistä lähestymistä vaikkapa just soolosoittoon, niin sehän vaikuttaisi suoraan sun omaan soittoon, että sitten sä pystyt tietoisemmin menemään tietynlaista soundia kohti omalla soitollasi. Ja tämä kaikki lähtee nimenomaan tästä niin kun mielikuvasta, että sulla on se tietty mielikuva, mitä kohti sä treenaat. Niin kokeile kuunnella jotain biisiä keskittyen vain esimerkiksi siihen, että minkälaisia vibraatoisia kitaristi käyttää, tai millä tyylillä se soittaa bendit. No niin, viides pointti. Tämä on monen mielestä vähän tylsä, mutta ei kannata kelata sitä niin, eli musiikin teorian opiskelu. Siis mun mielestä ehdottomasti, jos sä vaan tiedät jostain aiheesta enemmän, niin silloin se tekee ainoastaan hyvää sun soitolle. Että mitä enemmän sä tiedät, se ei voi ikinä olla haitallista. Ja tässä tapauksessa tieto ei tuota tuskaa, vaan sitä tuo lisää hallintaa. Esimerkiksi Rockwell on tota noin, niin hyvä sävelkello mitä sä voit vaikka ihan vaan kuunnella. Sun ei tarvitsisi katsoa sitä, niin vaikka bussissa istuessa korvaluurit päähän ja kuuntelet sävelkelloa ja tota, siellä käydään läpi esimerkiksi mitä säveliä kuuluu mihinkin sävelajiin. Ja taas kerran tämmöinen aika perustavanlaatuinen tieto tekee sinusta ihan ehdottomasti paremman soittajan, kun sä tiedät mitä sä teet, jos sun pitää vaikka improvisoida g ja sävelajiin ja sä tiedät vaikka tämän kurssin ansiosta, että hei tähän kuuluu nämä tietyt sävelet, niin silloin ei tuossa soitettua vääriä säveliä ja takuulla kuulostaa paremmalta ja siinä on, siitä on musiikissa kyse, että se kuulostaisi mahdollisimman hyvältä. Toinen on sitten tietenkin, että sä käyt hommaamassa jonkun tota teoriakirjan, niitä on paljon esimerkiksi, tai musiikilla on hyvin musan teoriakirjoja, ja ihan lukee sitä ja netti on pullollaan tota noin, niin, teoria aiheista materiaalia samaten minun blogini Rockway-sivustolla, siellä on myös tosi paljon teoriaan liittyviä blogeja, jotka käy läpi erilaisia musiikillisia ilmiöitä, kuten vaikka mitä lisäsäveliä voidaan sointoihin lisätä, niin taas kerran käy tsekkaamassa blogit ja muut aineistot, niin tulet paremmaksi muusikoksi. Sitten aletaan olla vinkkien loppupäässä, ai että. eli sitten olisi tämmöinen tuota mielikuva soittaminen niin tietoisena treenitapana. Ja tämä on itse asiassa yllättävänkin tärkeä, mun mielestä Tiiva puhunut tästä mun, sekä yksi mun lempareista Markus Fogli, mainitsi haastattelussa, joka löytyy myös Rockway-sivustolta, että soita mielessä kitaraa. Ja voi kuulostaa hassulta. Mä oon tehnyt samaa pitkään, niin kuin jos kidinä niin kuin että tavallaan välillä yllätti itsensä haaveilemasta soittamassa kitaraa mutta niin, että sä tavallaan näet sen omasta vinkkelistä, sä jopa melkein kuulet mielessä sen, että miten se homma menee. Ja tästä päästään niin kuin pointtiin, että on äärimmäisen tärkeää, että sä tavallaan pystyt ikään kuin soittamaan mielessäsi täydellisesti, koska se antaa sitten sun omalle treenaukselle suuntaa. Eli jos sulla ei ole mielessä semmoista visiota, mikä jo, miltä joku juttu pitäisi kuulostaa ikään kuin täydellisenä, niin silloin treenauksella helposti ei ole oikein suuntaa. Sen sijaan, jos sä pystyt kuvittelemaan itse soittamassa vaikka kuin soolopätkän virhe tai aivan täydellisesti. Vaikka se ei ikinä olisi fyysisesti mahdollista, niin tavallaan se vie sun soittoa koko ajan sitä mielikuvaa kohti. Eli mitä selkeämpi mielikuva sulla on, niin sitä enemmän se antaa suuntaa myös treenaukselle. Ja tämä voi myös olla hyvä tota, tapa jonkun ihan valmiin soolon treenaukselle. Esimerkiksi tunnet sanotaan vaikka Van Halenin jump soolon niin hyvin, että sä näet sen jo mielessäsi, mihin, mistä se lähtee miten sun sormet menee, mikä se sormitus on. Ja jos sä pystyt tätä mielessä soittamaan, niin se vie oikeastikin soittoa eteenpäin. Ja eikö huippurheilijatkin tee samaa, että ne käy ennen suoritusta läpi mielessään sen liikeradan, miten ne tulee tekemään. Et nimenomaan sit se itse tekeminen, se hetki, kun se tekeminen tapahtuu, perustuu näihin mielikuviin. Joten pidemmittä puheitta, suokaa anteeksi. Mä käyn tästä mielikuvat treenaamaan ja tehkää te samoin. Nähdään! Ja hei, loppuun tuli vielä mieleen viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, äärimmäisen tärkeä pointti. Jos olet kitaristi, pidä plekua aina mukana taskussasi. Ähm, itelläni esimerkiksi ollessani matkoilla, mikä on aika harvinaista, jos on ilman kitaraa matkoilla ennen kaikkea, mutta tota, olin huolissani, miten soittamisen, niin tota, Markus Foglilta sain vinkin, että pidä aina pleku mukana. Sä voit pyöritellä sitä kädessä, eli tavallaan usein mikä ruostuu ikään kuin soittamisessa ilman kitaraa, kun olet, on nimenomaan se kosketus, Blektraan. ja idea ei ole tällä tavalla vain pitää sitä kädessä näin, vaan pointti olisi se, että pidät sitä kädessä niin kuin pidät sitä soittaessa. Ja nimenomaan mä huomasin itse, että kun mä tein sitä, mä pidin plekua just niin kuin mä aina pidän sitä soittaessa, niin mulla säilyi se tatsi plektraan, jota kautta tatsi soittamiseenkin säilyi yllättävän hyvin. Viikon jälkeen, kun palasi taas intoa puhkuen kitaran ääreen, niin tota huomasi sillain, että jes, tuntuu kuin ei olisi ollut viikkoa soittamatta. Eli pidä plektraa mukana, sehän voi olla mukana myös kädessä ihan vaikka työpäivän aikanakin melkein koko ajan, niin tavallaan tatsi säilyy hyvin yllä, joten... No niin, muista se käydä tsekkaamassa Rockwayn ilmanen viikon mittainen kokeilupätkä, sä voit sieltä käydä rekisteröitymässä ja tota, täysin ilmasta, ei sitoumuksia, pääset viikoksi testaa kaikki meidän kursseja, tykkää videoista, kommentoi, jaa se, kaikki tämä homma ja tota, kiitos ensi kertaa.